Ja sitten huomenta täältä Suvannabhumin kentältä. Kello ei ole vielä viittäkään ja me ollaan jo täällä aika lailla hiljaisella lentoasemalla. Tässä on check-in paikka. Joku näistä se on Finskin, mutta ei aukee vasta tässä nyt lähimmän tunnin eli leikkaasi. Ei tosiaan kauheasti oo väkiä ja oli nuo auto parkkeerauskerroksetkin, niin ne oli, vois melkein sanoa, tyhjiä. Ja täällä on nyt sitten niinku ulkomaalaisia enemmistö. Paikalliset ei voi tietysti lähteä, koska ei ne pääse maihin mihinkään. Ei esimerkiksi Suomeen pääse, mutta kun sellaiset, kellä on siellä vakituinen osoite. Ja eikä nyt ole enää saanut hetkeen aikaa viisumia. Mutta parempi se näin on, että ollahan täällä ajoos, kun se, että vetää oikein tiukalle aikataulua. Naurettavaa oli se, että Tipi eilen illalla sanoi, että hän oli jostakin Facebookin uutisista tai kommenteista onkinut sellaisen tiedon, että nyt on niin paljon noita pysäytyksiä näillä lentokentälle johtavilla teillä, että pitää varata aikaa, että siellä on poliisi ja armeija pysäyttelemässä ihmisiä. Paskatat rattiin, siellä kukaan pysäytellyt. Tietullit, mihin ne pysähdyttiin, niin ne oli ainoat. No nyt sitten, kun tultiin niin kuin tänne tuosta parkkihallista tänne, niin siinä oli sitten sellainen piste, että siinä lämpömitattiin ja lyötiin sitten tuohon paitahan tuollainen violetti läkkärä, joka tarkoittaa sitä, että se on lämpömitattu ja hyväksi havaattu. Mutta, mitäs tätä puolityhjää lentoasemaa tämän enempää kuvaamahan? Siirrytään check-innin kautta tästä sitten tuonne toiselle puolelle ja katsotaan sieltä sitten jatkoa.